ruokin äsken Fionan. Tänään mulla on koulussa tonni 500 juoksu ja iso ruotsinko. Mä en oikein harjoitellut siihen ruotsinkokeeseen hirveästi, mutta kyllä se siitä. Mä oon viimeiset 2 tai 3 päivää unohtanut tehdä tämän. Mä en oikein tiedä, mitä mä syösin aamupalaksi. Niin mun pitää tehdä ihonhoitoa. Mun pitää yrittää olla nopea, koska mä kuvaan tänään. Ja siinä nyt aina menee vähän sinne aikaa. Ja mä en herännyt yhtään aikaisemmin. Aikaisemminkin tullut kiire, joten... Varmaan tulee nyt tiiä. Jos mä teen paprikaleivät. Toki niin kuin ei maistu tää koulunkäynti tällä hetkellä, mut... Ihan sama. Hän tekisi mieli katsoa YouTubea, kun yleensä mä katson Gilmore Girlsia. Hänen jotain minä katson kyllä. Koska tietysti mä niinku tarviin pienen semmoisen hetken, että mä saan katsoa jotain. Koska jos mä menen vaan suoraan kouluun, niin sitten mä en jaksa mennä aikaisemmin nukkuun, kun mä vaan mietin illalla, että ei mä en jaksa mennä kouluun. Mut koska mä katson sarjaa tai YouTubea joku puoli tuntia yhteensä aamulla, niin kyllä mä jaksan nousta yleensä. En aina. Mutta se vähän helpottaa. Ja se on hyvä, koska mä pystyn samalla syömään. Ja mä söisin joka tapauksessa niin kuin sen ajan. Sitten mä pystyn samalla katsoa. Vaikka mä tiedän, että pitäisi niin kuin keskittyä ruokaa. Mut aamulla ei tarvi. Change of plans. Mä löysin meidän jääkaapista avokadoja, mitkä ostettiin joku aika sitten. Niin, ettei ne kerkeä mennä huonoksi. Tekin avokadoleivät. En syö tää suurin piirtein, mä en kyllä syönyt ihan loppuun. En jaksanut. Aamulla ei yleensä mulle hirveän paljon maistu ruokaa. Mut silti mä haluan niinku syö aamupalaa joka aamu, koska... Varsinkin nyt kun mä juoksen, jos mä en ois syönyt mitään, niin... Musta tuntuu, että mulla olisi huono olla. Mun pitäis varmaan harjoitella vielä vähän sen ruotsin kokeeseen. Se ei ainakaan ekoille 2 tunnille, koska meillä on liikaa. Mut onks se sen jälkeen? Okei, ei oo. Onks se vikalla tunnilla? Toka vikalla, aika hyvä. Meillä on liikuntaa, matikkaa, kemiaa, ruotsia ja uskontoa tänään. Joo, mä voisin jatkaa Gilmore Girlsin katselemista ja laittautua loppuun. Täytyy vaan katsoa. Mä nyt lopetan teille jäppäämisen. Nyt mun pitäisi keksiä joku hiustyyli. Jos mä teen semmosen letin. Mä nyt näytän teille. Joku kysyy, että miten tätä tehdään. Mä koitan näin. Ignoratkaa mun hiukset rasvas, että mä tiedän, mä pesin tänään. Don't worry. Tästä lähdette vetämään takaraivoon. Tästä pinnalta hiukset. Jaatte sen 3 osaan. Sitten alatte letittää. Sitten niinku yhden kierroksen, jos te letittäisitte. Tän jälkeen alatte vaan ottaa jokaiseen tällaiseen osioon. Aina kun vedätte sen tästä yli. Niin otatte siihen mukaan hiuksia. Tälleen. En tiedä näkyykö tästä mitään. Kun ne loppuu, niin lähdette vaan letittämään normilettiin. Alatte löysyttämään täällä. Nyt sen pitäisi olla ihan söpö. Sitten voitte vetää hiuksia tästä ja sitten, jos te haluatte. Mä en nyt ehkä vedä. Suurin piirtein noin, jos ette niin katsoa netistä lisää. Jotain videoita. Nyt mun pitää äkkiä miettiä, että mitäs mä laitan tänään päälle. Liikkatunnille. Mulla ei oo puhtaan, eikö mulla on pesussa ollut. Mä jään hakee. Leggingsit ja hain myös farkut, mitkä mä varmaan haluan laittaa tänään. Mut siis joo, liikkatunnille. Eli nyt mä laitan joku teepaidan. Ja sitten takin. Semmosen jännän. Mikä teepaita on hyvä? Sillä ei käytännössä ole mitään väliä, mutta sit käytännössä sillä on väliä. Mä laitan tän varmaan nyt jo päälle. Mut sit mä otan tän niinku liikkatunnilla oikein pois. Että farkkujen kaa. Yritän toimia sitä, ettei tuu kiire, niin laitan jo päälle. Musta huppari, todella vanha. Farkut, musta teepaita. Silmälasikotelkasta, kun mä juoksin, niin mä en halua pitää niitä mun päässä. Ja muutenkin mun on pitänyt ottaa mukaan tälle, kun mä en niinku tykkää pitää päässä silmälasia koko päivän. Tää täyttää vesipullo. Yrittää pakkaa jotain snacks mukaan, koska muuten mä niinku delaan.
ja reppuun kaikki kirjat. Mulla on kiire. Hyvin meni se tonni 500 ja sain minuutin nopeamman ajan kuin viime vuonna. Joo, mä olin henkisenä tukena. Ei, mä olin hyvä kannus. Joo. Me mennään ruokalaan nyt syömään. Siellä on kalapullia. No, ihan hyviä. Täällä on kalapyöriä. Nää on hyviä. Nyt natsaa ruokailu. Ensimmäistä kertaa varmaan tänä vuonna. Eiku, oli niitä pinaattilettuja kerran. Joo. Haluatko sä kuvaa jotain itse? Joo. Moikka. Tässä on mun ruoka. Tänään oli tosi hauskoja tunteja. Joo, ihan super. Teillä oli mukava välkkä. Ja Helmi ja Senja joutui lähteä ulos luokasta. Jotka pojat halusivat niin. Ulos. Niin. Jouduttiin pois. Tehtiin paljon paremmin sen. Niin sitten vielä ne pojat sanoivat, että siellä oli hiljainen tunti, mutta oikeasti me kuultiin käytävää asti, kun ne huusi siellä. Ja me oltiin Seljan kanssa siellä käytävä sitten ihan turpa kiinni. Että oliko nyt niin paljon parempi, että me ei oltu siellä luokassa. Pikku gossipi tähän videoon. Mä pääsen silti niinku joksi 11 nukkua ja se on niinku aika se kuitenkin. Toivotaan, että kurkkukipu lähtee pois. Mä oon syksyllä. Mä oon aina syksyllä aika paljonkin päivänänsä, kun en mä tiedä, että syksyllä mä vaan tunkipeeksi. Oikeesti mua väsyttää niin paljon, mä en enää niinku osaa. Kommentoikaa alas paljon videoideoita, mitä te haluaisitte katsoa. Koska mulla on tällä hetkellä motivaatiota kuvata ja editoida. Mut mä en tiedä mitä kuvata ja editoida. Mulla on jotain ideoita, mutta sitten mä en mietin, että katsoisitteko niitä. Niin laittakaa teidän jotain, mitä te eniten haluaisitte nähdä. Joo, mun pitäisi jaksaa hakea meidän kemian kirjat. Että mä voisin edes alkaa harjoittelemaan. Koska mun kemian kirjat on keittiössä. Kai? Aina kai täällä. Tuolla sataa taas. Tässä on mun todella outo, crazy välipala. Mulla on hirveä nälkä. Mä en pysty ajatella, mitä mä syön silloin, kun mulla on kova nälkä kolmen jälkeen. Banaani. Juusto. Ja Red Bull. Mä säästin tätä perjantaa. Tai mä säästin tätä sillä, että mä halusin enemmän. Ja nyt on perjantai, joten perjantain kunniaksi mä tulin antaa. Tällainen välipala sitten.
päivää. Kauppaan. Mä ostan kaverille lahjan. En tiedä, ostanko muuta. Näkymään jotain, niin ostin siis perikäski ostamaan paljon näitä kaupasta kaverille Essille lahjaksi pinki Red Bullin ja suklaata ja timantisointa Red Bullin tai jotain askeltamisia. Ja itselleni ostin 4 mangoa. Mulla on vakava obsessia mangoihin. En mä tiedä. Koska nyt on mangojen aika ja ne oli niin pehmeitä, niin hyvän näköisiä. Mä uskon, että näitä tikutan. We got 4 mangoa. Mä haluan syödä yhden ainakin tänään. Tää on vähän rusehtava. Mä toivon, että niinku ei oo pilalla. Maistetaan. Mm. Mä tajusin tänään, että mulla on jakso vaihtunut siis, ja mulla on köksää. Maanantaina meillä tuli käytännön koe siitä, niin mä päätin, että mä teen tänään sushia siihen kastikkeen ja sitten jälkiruoksi hedelmäsalaattia. Mä oon tehnyt sushia nyt varmaan kuukauden aikana joku 5 kertaa. Ja nyt tätä uudestaan, mutta sushi on mahtavaa, joten ihan sua. Mä editoin tässä sillä aikaa, kun iski kävi kaupassa. Ja nyt mun täs sitten mennä aloittamaan sushin tekoa.